ollaan Camping Jurvassa. Ollaan matkalla Kolmostietä pitkin alaspäin, mutta sen verran tehtiin kuitenkin mutkaa matkaan, että ei viitsitty samoja camping-alueita käydä uudelleen, missä ollaan jo aikaisemmin tässä tämän luman aikana käyty, jotenka käytiin täällä Jurvan suunnassa, missä ei ole aikaisemmin käytykään. Joo, täältä löytyy uusi kämppi, millä ei ole oltu aikaisemmin. Aika iso itse asiassa. Täällä on varmaan 50 paikkaa. Joo, jotakuinkin joo, ellei vähän ylikin. Ellei vähän ylikin. Voisi olla jopa 80kin. Mökkejä on jonkin verran ja tässä takana me on päärakennus, vastaanotto, kahvila, terassi. No terassi siellä on kanssa, joo. Järvi, jonka rannalla olemme, on Säläisjärvi. Tätä campingia kutsutaan myös Sällikämpingiksi. Saa varmaan tuosta järvestä nimen. Alueelle sitten mennään sisään täältä. Ja heti portista, niin tässä on harmaan vesien tyhjennys ja saa raikkaan veden. Siis tuosta saa raikkaan veden. Ja tänne lasketaan harmaat vedet. Täältä menee poikittaisia katuja tälleen. 7 kappaletta, jos mä laskin oikein. Ja ihan viimeisessä rivissä niin on sähköttömiä paikkoja. Kaikki muu on sähköistetty. Nyt saavutaan tänne rannan läheisyyteen. Ensin tässä vasemmalla on lasten leikkipaikka. Keinuja ja hiekkalaatikkoa ja kaikkea muuta sellaista lasten leikkipaikkaa kuuluvaa. Ja sitten tulee roskakatosta, joka muuten oli siinä sisääntulossa myöskin sen respan vieressä oli myös yksi roskakatos. Mutta tässä on sitten huoltorakennus, jossa on... Täällä on kaikki. Täällä on vähän kaikkia samassa. Eli tässä on ensimmäisenä jonkinlainen tämmöinen keittiötila. Kesäkeittiö, ja siinä on myöskin ruokailutila ja sen jälkeen tulee sitten suihkuja ja vessaa. Kyllä, ne ovat varusteltu hyvin. Siellä on 1 pisuaari ja 2 WC:tä. Ja sieltä löytyy tämmönen ei niin ehkä luvallinen liitos tälle suihkulle. Sitten tossa on Kempsan tyhjennys. Ja sitten täällä on naisten WC ja sitten täällä on sauna. Onko täällä sitten miesten suihkut tuolla? Joo. No niinpä näyttää olevan. Ja täällä on tosiaan saunatila sitten niin, samassa. Saunaan pääsee, kun on käynyt uimassa. Joo. Eli suihku on täällä. Noniin. Joo, täällä on 1, 2, 3 suihkua. Täällä on sitten tämä sama toisen puolen pukeutumishuone on tuolla ja sitten täällä on tämä löylyhuone sitten. Löylyhuone, joka on itse asiassa aika tumma. Käyttöä nähnyt. Tossa on toinen pieni grillikatos ja sitten iso grillikatos. Jossa näyttää olevan vieläpä ihan toimintaakin. Kyllä. Ja rantaan pääsee kivettyä polkua pitkin. Uimalaiturista kun katsotaan oikein, niin siellä on vähän hiekkarannaksikin sanottavaa. Ja näyttäisi kauempana olevan vielä jonkunnäköinen laavukin. Siellä näyttää sellainen olevan, joo. Ja kuten monella muullakin paikalla, no täällä on varo liukastumisvaara, mutta melkein joka paikassa kun mennään uimaankin, niin ei sitten hypitä laiturilta veteen varankaan pää edellä, että laskeudutaan nätisti portaita vaan. Nyt tää on kyllä jännä rakennelma. Näyttäisi siltä, että tässä ikään kuin olisi myös toinen osa laituria, mutta se on vähän niin kuin tuolla oudossa paikassa. Mä en oikein tiedä, mikähän konstruktio tämä. Mä luulen, että toi hilataan tonne ankkuriin ja sieltä ne pääsevät voi uida. Telkkaritila ja keittotila. Tiskaus. Tiskaamo. Tiskaamo, joo, hyvä termi. Kesäkeittiö, tää on kylmä tila periaatteessa. Joo. Ihan aiheellinen muistutus. Ethän jätä kalanperkeitä kesäkeittiön roskikseen. Ja ainoastaan alla oleva lavuori saa käyttää kalan huuhtamiseen. Kävelään vielä tuonne meidän autolle. Tämmönen on tämä paikka. Nyt on sunnuntai 10. päivä elokuuta 2025.
meillä huomisesta alkaa viimeinen lomaviikko. Suunnataan kotia päin tässä hiljalleen. Täällä jokaisessa loosessa on erikseen oma vesipiste. Tämmöisiä näkee silloin tällöin siellä täällä, mutta ei ihan joka leiritä alueella. Ihan kätevää, jokaiseen paikkaan tulee oma raikas vesi.